Lukaamme päivän evankeliumia. Se on kirjoitettuna Matteuksen evankeliumin 17. luvussa. Kun he saapuivat Kapernaumiin, tuli Pietarin luo temppeliveron kantajia, jotka sanoivat: "Kai teidän opettajanne maksaa temppeliveroa." "Maksaa kyllä", hän vastasi. Kun hän meni sisälle taloon, Jeesus ehätti kysymään: "Mitä mieltä olet, Simon? Keiltä tämän maailman kuninkaat perivät tullia ja veroa? Omilta lapsiltaan vai vierailta?" "Vierailta", vastasi Pietari. Silloin Jeesus sanoi hänelle: "Lapset ovat siis vapaat, mutta miksi suututtaisimme heidät? Mene järvelle ja heitä onki veteen. Ota ensimmäinen kala, jonka vedät ylös, ja avaa sen suu. Siellä on hopea raha. Ota se ja maksa heille sekä minun että itsesi puolesta." Tämä on pyhä evankeliumi. Mitä ajattelet tästä evankeliumitekstistä? Millainen Jumala on? Miten suuri Jumala on? Mihin kaikkeen hän kykenee? Ihmeet ja Jumalan suuruus huokuvat tämän sunnuntain evankeliumitekstistä. Jeesus seurueineen ovat saapuneet Kapernaumiin, Galileajärven rannalle, Pohjois-Galileasta, ja Genesaretin järven rannalle Pohjois-Galileasta, ja tuskin oli Pietari ehtinyt juurikaan levätä, ennen kuin sieltä jo tuli veronkantajat ja kyselivät häneltä, että kai teidän opettajanne maksaa temppeliveroa. Temppelivero ei ollut roomalaisten, eli sen ajan esivallan tai yhteiskunnan määräämä vero, vaan se kytkeytyi Jumalan palveluselämään, juutalaisuuteen, ja niitä temppeliä varten tarvittiin myös sitten varoja, ja kunnon juutalaiset maksoi niitä varoja. Ja nyt tämä kysymys, jonka nämä temppeliveron kantajat osoitti Pietarille, osoittaa sen, että heillä oli pieni epäilys, että onko tuo opettaja nyt semmoinen kunniallinen opettaja, joka maksaa tätä temppeliveroa? Ja sen takia sitä piti vähän kysästä. "Maksaa kyllä", vastasi Pietari. Pietarin vastaus vähän näytti semmoiselta helpoimmalta tavalta irtaantua kiusallisesta tilanteesta, nopeasti ja harmittomasti. Oliko Pietari ihan oikeasti vakuuttunut siitä, että Jeesus maksaa temppeliveroa? Oliko hän oikeasti vakuuttunut siitä, että hän antoi kirjaimellisesti oikean vastauksen? Pietarin tullessa sisään taloon, jossa Jeesus oli, Jeesus ihmeellisellä tavalla osoittaa sen, että hän tietää, mitä Pietari oli tuossa justiinsa veronkantajien kanssa keskustellut. Jeesus ikään kuin jatkaa siitä, mihin se keskustelu jäi siellä veronkantajien kanssa. Mahtokohan Jeesuskin nähdä pientä sellaista epävarmuutta siinä Pietarin vastauksessa? Jeesus tiesi kaiken, ja Jeesus näkee sinunkin hankalat ja kiusalliset tilanteesi. Hän näkee sinun yrityksesi selviytyä niistä kiusallisista tilanteista. Ja hän näkee senkin, kun sinä joissain tilanteissa yrität olla vastaamatta. Jumala on suuri. Tekstimme päättyy toiseen, oikeastaan niin kuin vielä käsittämättömämpään tapahtumaan. Jumalan suuruutta kuvaavaan tapahtumaan. Se tapa, jolla se
toteutuu, niin on jo vähän semmoinen niin kuin tuhlaileva. Jumala tuhlailee omaa johdatustaan. Ja ainakin minä jo vähän hymyilen, kun luen sitä juttua. Olisiko sinun mielikuvituksesi riittänyt kehittämään seuraavan ohjeen verorahan hankkimiseen? Mene järvelle ja heitä onki veteen. Ota sieltä ensimmäinen kala, jonka vedät ylös ja avaa sen suu. Siellä on hopearaha. Se, että Genesaretin järvestä löytyy kala, jonka suussa on jotain metallia, ei ole ihan tavatonta. Se itse asiassa ole se, niin kuin se ihmeiden ihme tässä. Tietyt kalalajit ovat viehtyneitä metalliesineisiin, kuten täällä Suomessakin tiedämme ainakin joissain olosuhteissa olevan. Ja erityinen ihme on siinä, että Jeesus tiesi, minkä kalan suusta tällainen rahaesine löytyy. Temppeli oli rakennettu kaikkivaltiaan, kaikkinäkevän, kaikkitietävän Jumalan kunniaksi. Ja nyt Jeesus käytti tätä kaikkivaltiuttaan maksaakseen temppeliveroa. Jumala on suuri. Itselläni on vuosien varrella vahvistunut se ajatus ja usko. Jumala on tullut yhä suuremmaksi ja suuremmaksi. Tämä on minun saarnani ensimmäinen asia, jonka haluan sanoa nyt tästä tekstistä. Jumala on suuri, hän on villi, hän on vapaa, hän tekee asioita, jota sinä et ymmärrä, enkä minä. Ystäväni vanhemmilla oli kissa. He hankkivat eteiseen peilin, joka ulottui ihan lattiaan asti. Ja se kissa ensin oli hyvin kiinnostunut siitä peilistä, se pyöri sen edessä, näki kuvansa siinä, törmäili siihen, yritti leikkiä sen kanssa. Jopa se yritti mennä sinne niin kuin peilin taakse ja katsoa, mitä siellä oikein on. Ja kun se kissa oli pyörinyt siinä riittävän monta kuukautta, niin se kyllästyi siihen touhuun. Ja kissa, kun se meni siitä ohi jatkossa, niin se aina niin kuin katsoi toiseen suuntaan, kun se meni peilin ohitse. Ja sitten taas, kun meni takaisin, niin toiseen suuntaan. Ja kissa oli tehnyt semmoisen ratkaisun, että koska hän ei ymmärrä peiliä, niin ei sitä peiliä ole olemassakaan. Saman johtopäätöksen me ihmiset usein teemme aivotyöskentelymme päätteeksi. Ei häntä voi olla Jumala, koska minä en häntä ymmärrä. Sama asia vähän kääntäen. Kun Jumala on todellisesti suuri, niin miten minä voin edes kuvitella, että minun ihmisen aivot pystyisi ymmärtämään tämän Jumalan, koska hän on kaikkivaltias ja niin suuri? Mikä sellainen Jumala olisi, jonka sinä pystyisit ymmärtämään? Eihän se olisi Jumala, vaan se olisi niin kuin sinun mielesi mukainen sätkynukke, joka toimii. Jumala ei ole niin kuin tämmöinen vesilasi tässä, jota me voidaan havainnoida ja todeta, että se on tuommoinen kiiltävä ja kirkas. Ja mä voin käskyttää, sit kun mä haluan, että mä juon, niin nostan vaan ja juon. Ja jos en mä haluakaan juoda, niin annan olla. Ei Jumala ole sellainen. Hän on suuri, hän on villi, hän on vapaa. Hän näkee sinutkin tällä hetkellä. Aivan niin kuin Jeesus näki Pietarin. Hän näkee, kuinka innokkaasti kuuntelet saarnaa ja sinun elämäsi tilanteet muutenkin. Kaikki meidän kuvauksemme, omat kuvauksemme Jumalasta on niin kuin kuollutta sen rinnalla, miten suuri Jumala on. Siis se on vähän niin kuin kuva, että täällä te näette näitä 10 neitsyettä täällä meidän Pyhä Sydämen kappelin seinillä, niin me nähdään, että tuossa on kuva neitsyestä, mutta me ymmärretään, että se on kuva, se ei ole se neitsyt itse, joka on siellä Raamatun tekstissä. Pelkkä kuva, mutta se kuitenkin kuvaa sitä. Ja nyt, kun paraskin opetus Jumalasta tulee meidän korviimme ja meidän ymmärrykseemme, niin meidän on hyvä ymmärtää se, että Jumala on niin suuri, että se mikä kuva täällä syntyy, niin se on kuva.
Mooseksen kirjassa, ehkä muistat sen kohdan, jossa Mooses oli palavan pensaan edessä, ja Mooses niin kuin tajui sen, että tässä tapahtui jotain ihan käsittämätöntä. Ja sitten hän alkoi siinä kysymään sitten, että mikä tämä oikein on. Ja Jumala sitten vastasi aika pelkistetysti, että minä olen. Se oli sellainen vastaus, joka niin kuin kertoo, että älä yritäkään ymmärtää minua. Se, jonka kanssa keskustelet tässä, on minä olen. Älä luulekaan voivasi tietää, ymmärtää minusta kaikkea. Minä olen. Tai miten Luther Vähässä katekismuksessa aloittaa käskyjen selitykset. Meidän tulee niin pelätä ja rakastaa Jumalaa, että emme. Pelätä ja rakastaa. Sekin tulee siinä niin kuin, semmoinen, niin kuin meidän ihmisaivoille ristiriitainen kuvio tulee siinä ihan yksinkertaisessa selityksessä esiin. Tässä on jotain samaa kuin ammattikalastajien suhteessa mereen. Itse pääsin varhaisteininä joskus mukaan jo silloin eläköityneiden vanhojen ammattikalastajien isojen puuveneiden kyytiin katsomaan, kun aamuyöstä kesällä rysiä koettiin. Se oli jotenkin hienoja hetkiä. Vanhat miehet osasivat lukea pilvistä, että milloin tulee tuulenpuuskia ja miten pitää nyt niin kuin olla tässä veneessä ja miten voidaan mennä rysän millekin puolelle. Mutta niillä miehillä oli se niin kuin ehdoton rakkaus siihen mereen. Vieläkin eläkkeellä ollessaan on pakko harjoittaa tätä. Ja samalla oli se kunnioitus ja pelko. Piti katsella niitä pilviä ja aaltoja ja muita. Pelättävä ja kunnioitettava. Ja tässä nyt kun olen Jumalan suuruudesta puhunut, niin totean vielä lopuksi sen, että en minäkään tässä kykene Jumalaa puolustamaan hänen suuruuttaan. Ei hän tarvitse minua puolustamaan itseään, hän on niin suuri, eikä sinuakaan. Mutta sinä tarvitset häntä ja minä. Kaikki valtias Jumala, hän on niin suuri, että hän kyllä asettaa kolikon kalan suuhun silloin, kun se on tarpeen. Jumala on suuri, ensimmäinen asia. Toinen asia, olet vapaa, olet vapaaksi ostettu. Jeesus sanoo sinulle tänä päivänä nämä sanat. Lapset ovat siis vapaat. Lapset ovat siis vapaat. Mitä nämä Jeesuksen sanat sinun elämääsi, sinun tilanteesesi tällä hetkellä sanoo? Mistä kaikesta olet Jumalan lapsena vapaa? Tekstimme vielä päättyy sanoihin, siellä on hopearaha, ota se ja maksa heille sekä minun että itsesi puolesta. Yhtä ihme kuin on kolikko kalan suussa on se tapa, jolla Jumala sinut vapautti syntiveloistasi. Sinä, Jumalan lapsi, vapauduit velallisesta perilliseksi. Jeesus on se temppeli, jossa ihmisten synnit sovitettiin. Hän on se ylimmäinen pappi, joka siinä toimii. Ja sitten samanaikaisesti vielä hän on uhri. Pian näiden tapahtumien jälkeen hän Jeesus maksoi omalla verellään kaikkien ihmisten temppeliverot ja sovitusrahat. Jeesus haki verorahan, mutta ei järven eikä meren syvyyksistä. Jeesus itse meni kuoleman, helvetin ja kirouksen pohjattomaan kuiluun. Kuka kykenee noutamaan pudonneen verorahan sellaisesta epätoivon paikasta? Ei siihen kyennyt Pietari. Ei siihen kykene kukaan tavallinen ihminen. Siihen kykeni
vain Jumalan ja Marian poika, Jeesus Kristus, tosi Jumala, tosi ihminen. Herra itse laskeutui sinne alas. Otti rangaistuksen vastaan sinun synneistäsi. Ota vastaan sinä syntien sovitus Golgatan uhrissa. Tässä ja nyt sinä olet syntiveloistasi vapaa. Olet taivaan perillinen. Se oli veroraha, jonka Jeesus antoi omasta puolestaan ja sinun puolestasi. Jos se Jumala olisi herättänyt Jeesusta kuoleman syvyydestä, ei koko ihmiskunnan syntivelkaa olisi maksettu. Jeesuksen voitto kuolemasta oli merkki siitä, että Jeesuksen päälleen ottama verovelka oli täysin maksettu. Ja samalla kolikolla hän maksoi sinun toivottoman suuren verovelkasi. Onko sinulla kädessäsi tämä Jeesuksen antama verokolikko? Kun kuolema tulee, kun helvetti vaatii sinua syntiesi tähden omaan kuiluunsa. Onko sinulla Jeesuksen pyhä ja kallis veri omanasi? Kyllä on. Sinun tilillesi tämä kaikkein kallein aarre on siirretty uskon ja kasteen kautta. Vastaa tällaisiin äsken esittämiini epäilyihin näin, että katso, tällä ristin veren maksulla on minunkin syntivelat maksettu. Ei sinulla helvetti enää ole mitään oikeutta vaatia minua pohjattomaan kuiluusi. Ajattele, mitä siitä seuraa, että tämä veroraha on maksettu sekä hänen itsensä että meidän puolestamme. Sekä minun että itsesi puolesta, sanoi Jeesus. Voit nyt sanoa, että minulla on sama taivas, minulla on sama Jumala ja sama Isä kuin on Jeesuksellakin. Minun että itsesi puolesta. Jeesus sanoi, Isä, minä tahdon, että ne, jotka olet minulle antanut, olisivat kanssani siellä, missä minä olen. Siellä he näkevät minun kirkkauteni, jonka sinä olet antanut minulle, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman luomista. Kyllä se ilo on valtava Jeesukselle ja sinulle. Saada olla taivaassa yhdessä kaikkien niiden kanssa, jotka Jeesus on sinne verellään lunastanut. Meidän suuri Jumala huolehtii siitä, että oikea verokolikko on oikean kalan suussa oikealla hetkellä. Sitä varmemmin hän huolehtii sinusta. Sinusta, joka olet Kristukseen kastettu. Sinut, joka olet vapautettu syntivelastasi. Jeesus haluaa, että pysyt taivaan perillisenä. Haluathan sitä itsekin. Olet suuren Jumalan Kristuksen verellä vapaaksi ostama. Aamen.